Moi! Mä oon Olli Kotro Yrityshuoltamolta ja me tarjotaan kirjanpitoa ja taloushallinnon palveluita selkokielellä. Yksi yrittäjiä kaikkein eniten askarruttavista kysymyksistä on tase. Et mikä se on ja mitä tietoa se antaa. Ja näihin kysymyksiin mä tässä vastaan lyhyesti. Tase on selvitys yrityksen tai muun organisaation varoista tiettynä päivämääränä. Ja se vastaa tai katsoo sitä varallisuutta kahdesta eri näkökulmasta. Vastaavaa ja vastattavaa. Ja koska se tarkastelun kohde molemmissa näkökulmissa on se sama varallisuus, niin sen takia loppusumma on molemmilla puolilla sama. Siitä tulee tämä nimi tase, se menee tasan. Englanniksi balance sheet, eli se pysyy tasapainossa. Ja ensimmäinen näkökulma on vastaavaa. Vastaavaa vastaa kysymykseen, että missä yrityksen varat on kiinni. Ja vastattavaa taas vastaa kysymykseen, että kenen ne varat on. Taseessa on monia eriä, mutta käydään tämmöinen lyhyt katsaus, että mitä siellä esimerkiksi voisi olla. Tässä meidän esimerkkiyrityksessä aineettomat oikeudet, esimerkiksi tavaramerkit, patentit ja tällaiset, vaikka se Jurmalan Jippo vieheenkuljetuslaite, jonka patentti on 10 000 euron arvoinen. Sen lisäksi varoja voi olla kiinni koneissa ja kalustossa. Esimerkiksi ne arvokkaammat tietokoneet ja tuotantolaitteet, joilla sitä vieheenkuljetinta valmistetaan. Ja tässä tapauksessa sen kalustoarvo on vaikka 40 000 euroa. Sitten lisäksi varoja on kiinni varastossa. Tavaravarastoa, jota myydään, niitä vieheenkuljettimia, veneitä ja perämoottoreita. Ja tämän varaston arvo on nyt 50 000 euroa. Tästä syystä tehdään inventaarioita, että tiedetään paljonko se arvo on. Ja sitten varoja on kiinni myyntisaamisissa. Eli rahaa, joka on laskutettu asiakkailta, mutta jota asiakas ei ole vielä maksanut. Ja sitä voisi olla nyt vaikka 50 000 euroa. Ja sen lisäksi luonnollisesti on käteiskassa, jota tässä tapauksessa ei ole, mutta pankkitili, jonka saldo on, sanotaan vaikkapa 40 000 euroa. Näiden yhteenlasku tekee 190 000. Sitten vastattavaa käsittelee tätä samaa varallisuutta siitä näkökulmasta, että kenen se on. Ensinnäkin se on omaa pääomaa, eli sen yrityksen omistajien pääomaa. Osakeyhtiössä osakepääoma, joka on vaikka 10 000 euroa yhteensä. Sen lisäksi edellisten tilikausien voitto, tässä tapauksessa 50 000 euroa. Ja sitten tämä nykyisen tilikauden voitto, joka olkoon nyt vaikka 40 000. Näin ollen oma pääoma yhteensä on 100 000. Tämä on taseen tärkein rivi, tämä oma pääoma yhteensä, koska tämä kertoo samalla, mikä sen yrityksen nettovarallisuus on. No niin, sitten se toinen puoli, joka on vieras pääoma, ja se taas jakautuu kahteen pääalueeseen. Pitkäaikainen, joka tässä tapauksessa on vaikka 70 000, ja lyhytaikainen, joka on 20 000.
pitkäaikaista vierasta pääomaa, esimerkiksi pankkilainat, lainat muilta rahoituslaitoksilta, jotka on useamman vuoden lainoja, ja lyhytaikaiset on sitten niiden seuraavan tilikauden aikaiset lyhennykset. Samaten lyhytaikaiseen vieraaseen pääomaan kuuluu vaikka yrityksissä yleensä pyörivät alvivelka ja ennakonpidätysvelka ja sotuvelka ja muut tämmöiset aika nopeasti maksettavat. Ja näin ollen vieraspääoma plus oma pääoma yhteensä on tässäkin tapauksessa 190 000. Mihinkä sitten tuloslaskelma sisältyy taseessa, että mikä sen suhde on, niin itse asiassa se on tässä. Jos tuloslaskelma on oma raporttinsa ja sen viimeinen rivi, siellä lukee, että tilikauden tulos, niin taseessa se sijoittuu tälle riville. Sen lisäksi, että taseessa on semmoinen mielenkiintoinen ominaisuus, että tase sulaa alaspäin. Eli nämä on niin nopeiten käytettävissä, nämä on likvidejä rahoja, nämä mitkä on pankissa, ne on heti käytettävissä. Sitten myyntisaamiset, jos asiakkaat maksaa ajallaan, niin ne on käytettävissä vaikka 2 viikon päästä. Varastokin voidaan muuttaa ihan rahaksi, siinä voi mennä vaikka 3 kuukautta tai puoli vuotta, kun saadaan se myytyä. Koneet ja kalusto saattaa olla vähän pitempiaikainen projekti, että siinä menee, että saadaan myytyä ne tuotantolinjat ja muut, niin voi mennä vaikka vuosi. Ja ne patentit ja muut, niin saattaa olla useamman vuoden projekti, että saadaan ne myytyä, jos niitä saadaan ollenkaan myytyä. Eli vähän niin kuin epävarmuus kasvaa ylöspäin ja alaspäin, ja tavallaan se on kiinteetä ja täällä alhaalla hyvinkin likvidiä ja heti käytettävissä olevaa. Sama logiikka toimii myöskin täällä vastattavaa puolella. Vieraspääomahan pitää pystyä joka tapauksessa maksamaan, ja oma pääoma maksetaan osinkoina ja muina pääoman palautuksina näitä voittovaroja, eli edellisten tilikausien ja nyt päättyneen tilikauden voittovaroja, mutta osakepääomaa, ja niitä maksetaan, jos pystytään niin kuin, tavallaan tämän rahoituksellisen aseman ja velkojen suhteen maksamaan. Mutta osakepääomaa ei makseta koskaan ennen kuin se yritys puretaan tai tulee joku muu tämmöinen, kun se yritys puretaan. Mä yritin tässä vastata kysymyksiin, että mitä tase on ja minkälaista tietoa se antaa. Ja tämä sama logiikka pätee ihan yhtä hyvin pieniin yrityksiin, keskisuuriin yrityksiin tai sitten vaikka Imatran Voimaa ja Helsingin kaupunkiin asti, että näillä tiedoilla ja tällä osaamisella niin pystyt tutkimaan sitä oman yrityksen varallisuutta ja asemaa.